välissä puhelimessa, et niin, kerta kaikkiaan, et kun mie nostin tän luurin, niin haloo, et No, niin. ruonansuujapäin täällä, hei kuule, No hei. mie semmoista vaan, että tää nyt on vähän noloa tälleen kysyä, mutta lähtisitkö matkaan mun vaalikiertueelle? Tää on aika hauska homma, mä meinaan nyt alkaa tosissaan pressaksi. Kyllä mie niinku periaatteessa, et niin, noin, et kun voisiks mie hiihtämällä tulla, et kun minulla ei oo autoa. Kyllä, sä voit vaikka hiihtämällä tulla, että se on ihan yksi lysti. Ja jos sulla jotain toivomuksia tai tämmösiä on, niin voit kertoa ihan mulle. Mä hoidan sitten kaikki kyllä palkkiot enää. No, mie nyt kerta kaikkiaan niin, et mie palkkioista niin pitää, mutta et jos mie hartsan saa ottaa messiä ja se, että oisko siellä jotain muitkin esiintyjiä sit niinku. On toki joo, siellä on kaiken näköisiä laulajia ja vaikka mitään, mutta Ai onko siellä Matti ja Teppokin? on kyllä joo. Tää ei oikeastaan vielä, mä voisin soittaa Matilla Tepolle, jos se tulee, niin sit ne on kyllä. No jokin mie sit tuun, niin se on kyllä et ihana asia, et kyllä mie just press tehdään, että se on... No kiva kuule, palataan myöhemmin asiaan, moi! Moi! Matti ja Teppo! No Ruonansuujapäitälä, hei! No hei! Kuulkaa lähtisittekö mun vaalikiertueelle laulamaan? Mä kyllä maksasin tosi hyvän liksa. Ois niin hienoa, kun te vetäisitte muutaman biisin ja sitten aina pitäisi puheita väliin. Sopiiko? Kyllä se passaa! No okei, mä soittelen sitten tässä tarkemmin. Moi! Moi! Palestiinassa. No, Ruonansuujapäitältä Suomen puolelta soittelee, hei. No hei. Onkohan se Arafatin Jasseri tavoitteessa? No on se tossa. Saako puhelin? No ota. Ja kansan hoisti silloin, jos istuu jäädä. No ei niitä tuli voistia. No, Ruonansuujapäitälä terve! Ja se on. Semmosta vaan ihan rupesi, että jos täällä päin piipahtelet, niin mä oon alkamassa nyt Suomen pressa. Tervehdys katse näin. Joo, Sykilukaa. kyllä, näin Toi on. no, eli juu. Ei, Kanas myös kettyneet. enää jaa. Ei kun sitä vaan, Missä se kai kettyneet hän asuttaa, että uhu kanssa. Joo. Niin sitä vaan, että jos piipahat täällä päin, niin voisitko olla jollain tavalla messissä tuossa mun kiertuessa, niin kun ois hauskaa nähdä vähän rättipäin. Sujaavasi juuri mitti. Joo. Se meni Kiva. Tää kuvaa kello. No niin, joo moi. Ja on se kai, sun meni yksi, veti kyllä amalla sen vaikka vähän vaikka. Tänään oli ne alle sähämässä, niin siellä päättää, että sujaavia, mutta se ei näe, mutta